Mä voin tosiaan jakaa siivous- ja hygieniajuttuja, mitä mä oon tehnyt. Nämä nyt ei edusta Uuran yhteisöä, mutta osa niitä täällä käyttää. Ja sitten osa on myös niin kuin omavaraopistolta peräisin, missä on ollut aikaisemmin. Ja voi tosiaan viitata tai laittaa chattiin kysymyksiä missä vaiheessa vaan. Mä listasin silleen niin kuin muutaman eri kohdan, mistä yksi oli siivous, sitten pyykki, sitten niin kuin muu oma peseytyminen ja sitten vaikka hampaidenpesu ja sitten niin kuin huussi ja kuukautiset. Niin mä voisin ehkä silleen siinä järjestyksessä mennä ja sitten voi tosiaan kysyä. Ja mieluusti kuulen, siis paljon on kaikkea semmoista, mitä mäkin mielelläni vielä opin ja kuulen, niin kiva sitten kuulla muilla, mikä toimii. Mm, Siivouksessa, no niin, monet näistä on niinku sekä täällä että omavaraopistolla ollut mun arjessa. Että et meillä ei just vaikka ole imuria tai mitään, että et jos siivotaan sisällä, niin sitten lakastaan. Ja sitten mä en edes käytä itse moppia, että mä sitten niin kun, käytän lämmintä vettä ja tarvittaessa saippua ja sitten ihan siis polviltani kaan kanssa sit hinkkaan sen lattian puhtaas, etenkin niistä kohdista, missä on tarve, koska mopilla harvoin saa sit niitä pinttyneitä likoja niin kun pois. Ja sitten tosiaan ihan, että matot tampataan ja niin kun, et mä itse niin kun, olen kokenut hyvin semmoisen perussiivouksen niin kun pääasiassa riittäväksi. Sitten ikkunoiden pesus mä oon käyttänyt niin kuin lämmintä vettä, johon sitten sekoittaa vähän etikkaa ja vähän saippua, mikä voi olla niin kuin eri tavoin valmistettu se saippua. Mä oon tänä kesän ekan kerran saanut sadon rohtosuopayrtistä, joka on siis monivuotinen kasvi, mikä lisääntyy aika helposti ja nopeasti. Eli siitä voi kerätä sekä ne kukat että lehdet että varret. Ja sitten niistä voi keittää sellaisen teen joko silloin tuoreeltaan, tai sitten ne voi kuivata ja sitten sitä voi just talven mittaan käyttää, että keittää sen teen. Ja mä tiedän, että omavaraopistolla on myös niinku alettu käyttää sitä. Mä en ole itse vielä siis niinku, päässyt kokeilemaan, että meillä on vielä niinku, muuta saippua jäljellä, että se on silleen just testausvaiheessa, että miten kauan se tee vaikka säilyy ja miten iso annos kannattaa tehdä ja tälleen, niin siitä kyllä kuulen mieluusti. Ja sitten pyykinpesussa mä oon itse käyttänyt nyt joitain vuosia noita pesupähkinöitä. Mä oon siis saanut niitä ystävältä, joka niitä on kerännyt. Ja siis mä oon ihan tehnyt silleen, että mä niinku veitsellä raastan siitä pähkinästä niinku pieniä hituloita sinne lämpimään pyykkiveteen ja sitten laitan sinne ne pyykit. Ja ensin mä oon liottanut kaikkia pyykkejä kylmässä vedessä niinku jopa vuorokauden verran, milloin niistä sitten lähtee niinku sitä niinku likaa jo irti. Ja sitten jos niissä on jotain vaikka niinku, veritahroja tai jotain muuta tahraa, niin sitten kansi eka kyllä pestä kylmällä vedellä, että se ei pinty siihen. Ja mä itse pesen kaikki pyykit niin kuin nyrkkipyykkinä, myös lakanat. Ja silloin siinä vaan kestää sit hetki pitempään, että ne kuivuu, niin kuin, koska sitten niihin jää väistämättä enemmän kosteutta kuin sit, jos pesis konepyykkinä ne. Mutta mä oon kokenut itse sen ihan riittäväksi, että kun sitten on niinku saanut puristeltua ne mahdollisimman kuivaksi ja sitten, että on riittävästi aikaa sit kuivattaa niitä. Ja mitä omavaraopistoilla tehtiin lakanoiden kanssa, niin siellä oli sitten vanha pulsaattorikone ja sitten semmoinen yksinkertainen linko. Eli pulsaattoriin niin lämmitetään ne vedet padassa erikseen ja sitten se on just, että se täytetään itse sillä vedellä ja vaihdetaan niitä vesiä. Ja sitten niitä samoja vesiä voi käyttää useamman kerran, että sitten aina niinku, likaisimmat pyykit pestään niillä niinku vähemmän puhtailla vesillä. Ja sitten ne pestään niinku 2 tai 3 kertaa aina eri vedellä ne pyykit. Ja sitten lopuksi lingotaan. Joo, Selma. Mä vielä palaan tuohon pesupähkinään, että Joo. mitä se
sun pesupähkinä, onko ne niitä, mitä tuotiin jossain vaiheessa, en tiedä tuodaanko enää, niin Intiasta vai onko esimerkiksi, tarkoitatko se hevoskastania pesupähkinällä vai? Siis mä käsitin, että ne olisi kerätty joko Suomesta tai sitten jostain tästä niin kuin Pohjoismaasta, mutta ne ei musta niin kuin näytä hevoskastannajalta, että mun tarvitsisi kysyä Pietalta, keneltä mä sain niitä, että Joo, on onko, yhä niitä jäljellä. Ja sitten ne on myös ollut tosi riittoisia, että, niin kuin, että mulla on kestänyt niin kuin ihan siis vaikka kuukausia niin kuin se yksi. Mutta se toki riippuu ihan siitä pestävän pyykin määrästä ja että kuinka minkä paljon sitä kokoinen se on? Siis ne pesupähkinät, mitä Intiasta tuotiin, niin ne on semmoisia vähän niin kuin pähkinän kuoria. Ne on onttoja ja puolikkaita. Okei, joo. No sit se voisi olla ehkä se hevoskastenne, koska se on siis, se on ehkä semmoinen tämän Joo, kokoinen. Ja sitten siinä on sisällä semmoista, sen sisus on niinku valkoinen. Että joo, siinä on päällä semmoinen ruskea kuori. kuulostaa hevoskastanilta. Joo, voi se olla. Niinpä. Mm. Ja niitä mä oon just käsittänyt, että et voisi olla mahdollista just kasvattaa Suomessa, tai kai niitä niinku on Etelä-Suomessa, mitä No, sit voi ihan keräilläkin. meilläkin kasvaa, mutta ne on vielä niin Mm. pieniä, että ei ole päästy korjaamaan satoa täällä. Niin, niinpä. Et se on ollut musta tosi niin kuin, kätevä. Mä oon jotenkin miettinyt, että voisiko sitä käyttää myös tiskaamiseen, mutta en ole niin kuin, kokeillut tai sen enempää perehtynyt. Et sitä just sitä rohtosuopayrtistehtävää niin kuin, saippua voi käyttää myös tiskaamisessa. Ja sitten omavaraopistolla meillä oli, niin kuin, kunnes se rohtosuopayrtti oli tarpeeksi satoisaa, niin sitten käytettiin niin kuin itse tehtyä saippua, joka oli just siis kaupan näistä käytetyistä paistinrasvoista ja sitten lipeästä tehty. Ja sitten niin kuin käsienpesuun suunnatussa saippuassa sit ei ollut sitä lipeää tai sitä oli ihan tosi vähän, jos ollenkaan. Mutta mä en ole itse ollut sitä mukana tekemässä, niin se on myös niin kuin, mitä on miettinyt, että olisiko se hyvä niin kuin, olla sit varuiksi myös, jos tarvii isompia määriä. Mm, joo. Mietin, että olikohan pyykinpesusta vielä jotain. Mm, ehkä se, että just talvipakkasilla, sille on kai joku nimikin sit, joku just, että viedään ne pyykit silleen niin kuin ulos tai vaan niin kuin petivaatteet myös kovilla pakkasilla ulos. Että sitten ne niin kuin raikastuu siinä. Tai sitten, että voi niin kuin lumella pestä. Niin musta se on ollut ihan kiva silloin, kun se on mahdollista. Mm, ja täälläkin tosiaan sit just, niin kuin mä itse pesen paljon myös pyykkiä silleen just niin kuin yksittäisiä vaatteita kerralla, että silloin ihan riittää, että tekee niin kuin hellalla sitä pyykkivettä. Mutta sitten myös voi pestä, tai se on ihan kätevää, että sitten kun on saunan lämmitys, niin sitten padassa kun lämmitetään isompi väärä vettä, niin että sillä sitten pyykkää. Niin mäkin olen niin kuin tutkinut sitä, että no, kuinka monta kertaa tarvii laittaa sitä saippua ja kuinka monta huuhtelukertaa, mutta nykyään mä ehkä teen vaan silleen, että mulla on se liotus tai se esipesu ja sitten mä laitan saippuan ja sitten mä huuhtelen sen tyyliin kahdesti ja se on ollut ihan toimiva. Mm, joo. No sitten niin kuin just jotenkin omasta hygieniasta, niin öö, mä itse niin kuin en ole varmaan ehkä ikinä niin kuin käyttänyt silleen saippua peseytymiseen ja olen kokenut sen tosi niin kuin toimivaksi. Tai olen käsittänyt, että niitä ei niin kuin suositella just etenkään vaikka intiimialueelle muutenkaan. Ja sitten hiustenpesussa mä käytin aiemmin semmoista ruohonjuuresta, mitä sai semmoista Mine Base mineraalisuolaa. Että siitä niin kuin tehtiin semmoinen tahna vähän, niin kuin, mikä sitten levitettiin päänahkaan, niin se oli musta aika niin kuin, toimiva etenkin silleen siirtymävaiheessa pois niin kuin, kaupan shampooista. Ja sitten mulla on tullut silleen just, että kun mä oon käynyt eropaskouluun ja sitten siellä ollut silleen pidemmillä vaelluksilla, missä niin kuin, ei ole vaikka päässyt peseytymään niin kuin, viikkoon, niin sitten jotenkin siellä tuli jotenkin se tottuminen siihen, että se olikin tosi samankaltainen se olo kuin jos ei olisi käynyt vaikka päivään suihkussa.
että se ei tuntunut silleen merkittävästi niin kuin jotenkin likaisemmalta se olo sit niin kuin pidemmänkään ajan jälkeen, niin sitten on just kokenut, että meillä on vaikka niin kuin oma varapistolla oli kerran viikossa sauna, mutta sitten meillä on niin kuin harvemmin, koska meitä myös asuu täällä niin kuin vähemmän ja sitten ei ole tarvetta niin usein. Että sitten voi peseytyä vadissa siinä välissä ja oma varapistolla just vaikka tehtiin semmoisia pesulappuja, mikä on siis niinku peruspyyhkeestä ommeltu ja sitten sinne saa niinku käden sisälle. Ja sitten sen kun kostuttaa lämpimässä vedessä ja sivelee itse, niin siitä tulee tosi niinku raikas olo tai vähän niin kuin semmoinen, että olisi käynyt suihkussa. Mutta itse silleen aika vaihtelevasti niinku käytän sitä, että kesällä just pystyy uimaan, niin sitten koen sen monesti niinku riittäväksi sit peseytymiseen. Mm, Ja sitten tosiaan just vielä siitä niinku hiusten pesemisestä, että mä muistan, että jotenkin just, öö, jotenkin, että mulla ne kaupan niinku hiusten pesuaineet ja shampoo silleen niinku kuivatti päätä, tai että sitten se alkoi silleen aika nopeasti kutista, niin sitten mä niinku vähitellen siirryin siihen mineraalisuolaan, että sitten mä niinku vaikka joka toisen kerran pesin sillä, ja sitten myös harvensin sitä hiusten pesuväliä niinku niillä aineilla, niin sitten se silleen niinku muuttui se olo, tai että sitten se ei enää niinku kutissu, tai ei tullut niin semmoinen tarve niinku käyttää sitä kaupan shampoota. Ja sitten jossain vaiheessa mä sitten niinku just aloin harventaa sitä väliä niin paljon, että sitten mä huomasin, että niinku, et sit ihan niinku vedellä pesu tai niinku harvoin hiusten pesu, niin oli sit, tai tuntui silleen niinku yhtä toimivalta kuin se, mistä mä olin silleen niinku jotenkin yllättynyt, että se toimi. Sitten mä oon lukenut just, että niinku hiusten kuitenkin jotenkin ne luontaiset niinku rasvat sit tekee niille hyvää. Et just, että sit se kutina johtuisi siitä, että ne niinku pestään liian usein sieltä pois. Niin se on mun käsitys niinku tällä hetkellä. Mm, onkohan nyt muuta siitä vaikka peseytymisestä? Mm, no, sit voi sanoa, jos tulee mieleen. No sit hampaiden pesusta, siihen mä oon niinku miettinyt silleen vaihtoehtoja. Öö, Mun ehkä tällä hetkellä tulkinta on, että se niinku ruokavalio ja vaikka aterioiden väli niinku vaikuttaa tosi paljon siihen, että missä kunnossa hampaat pysyy. Et mulla ei itsellä ole ikinä ollut niinku reikiä, mutta mä niinku, en ole ikinä oikein silleen käyttänyt vaikka hiilihapotettuja tuotteita tai niinku, syönyt jotenkin niinku sokeria silleen säännöllisesti. Niin mä luulen, että se niinku auttaa. Ja sitten, että jotenkin että on silleen väliä niiden happohyökkäysten välillä. Ja mä tunnen yhden ihmisen, joka ei ole niinku koskaan elämässään siis pessy hampaita ollenkaan, ja hänellä ei ole niinku yhtään reikiä. Mutta mä en ole itse niinku uskaltanut kokeilla sitä, koska jotenkin sit haluan olla jotenkin varma siitä, että hampaat vois hyvin. Mm, Mä oon niinku joskus ostanut jotain semmoisia, just mitä ruohonjuuressa saa, semmoisia niinku missä olisi niinku luonnollisia ainesosia hammastahnoissa. Sitten mä oon alkanut itse tehdä semmoista hammastahnaa, siis mihin tulee kookosrasvaa ja sitten ruokasoodaa. Ja silleen niinku sopivassa suhteessa, että jos sitä ruokasoodaa on liikaa, niin sit se tuntuu niinku ikävältä hampaissa, mutta sitten, että sit on niinku vähän, niin sitten se just vähentää niitä niinku tai mitä, onko ne maitohappobakteereja, mitä sitten just suussa, niinku, mitkä sitä reikiintymistä, ei ne ole maitohappobakteereita, ne on jotain muita. No siis kuitenkin sitä, mikä sitten aiheuttaa reikiintymistä. Niin sitten, että just, että se on aika sellainen, niinku, että just niin, että siinä ei ole fluoria eikä ksylitoliin, niin sitten mä tiedän, että joillain se on vaikka aiheuttanut silleen, että kiille on ohentunut, mutta mulla itsellä ei ole vielä tullut siitä niinku mitään niinku haasteita. Että mä niinku ajattelen, että se on semmoinen kokeilu, just miten mä niinku tutkin ja sitten voi muuttaa niitä toimintatapoja. Että sitten mä just koen, että kaupan hammastahnoissa on tosi silleen niinku voimakas se niinku maku ja sitten se vaahtoutuminen ja jotenkin
sit siitä jää semmoinen tosi erilainen olo suuhun. Niin en ole myöskään niin kuin edes löytänyt semmoista kaupan hammastahnaa, mitä jotenkin tuntuisi mukavalta sitten nykyään käyttää. Mm, Sitten omavaraopistolla, niin kuin, no ehkä lähinnä Lasse on käyttänyt sit tai siellä niin kuin sai kokeilla sitä niin kuin tuhka- tai koivun niin kuin lipeästä kautta tuhkasta tehtyä hammastahnaa. Se on ihan semmoista jauhetta, mutta se tuntuu aika silleen liian tujulta ainakin mulle. Ja sitten mä tiedän ihmisiä, kello on vaikka niin kuin tyli lähtenyt kiille kokonaan sen takia, niin sitten se niin kuin vähän mietityttää, että voiko se ainakaan niin kuin pelkästään toimia. Mm, Ja sitten tosiaan, niin, aiemmin mä oon niin kuin langannut hampaita niin kuin useita vuosia, mutta sitten sit kaupoista on loppunut semmoinen, tai ruohonjuuresta semmoinen ei-muovinen hammaslanka, mikä toimisi. Sitten mä oon vaan lopettanut sen ja sitten en ole huomannut oikeastaan eroa. Ja tosta on 2 vuotta nytten. Mm, no sitten huussista, niin meillä on silleen, tai mä itse käytän vaan siis sammalta huussissa pyyhkimiseen. Ja se on musta ollut tosi toimiva. Siinä on vaan se, että täälläkin, että siihen tarvii siis maanomistajan luvan siihen keräämiseen. Ja musta itsestä se on niinku, se samalla on paljon mukavampi kuin vessapaperi, koska se voi olla just silleen niinku kostea ja pehmeä. Niin ainoa just se niinku rajoite on se, että minkä verran sitä sammalta on saatavilla. Et meilläkin niinku, on paljon paikkoja, mistä sitä ei raski ottaa, että siinä kestää sitten kuitenkin 4 vuotta, että se rahkasammal niin kuin kasvaa takaisin. Ja sitten joissain paikoissa voi olla jotain vaikka vaarantuneita sammalia, mitkä sitten olisi tosi ihana säästää. Mutta mulla itsellä menee vaikka tosi pieniä määriä sitä tai sillä, että mä teen itse siitä semmoisen niin kuin tiiviin niin kuin pallon, millä mä sitten pyyhin. Ja sitten me käytetään niinku huussin kuivikkeena sit niinku tällä hetkellä, mitä on tullut tästä talon vanhasta alapohjasta. Se on semmoista niinku sammaleen ja saven sekoitusta. Ja sitten myös laitetaan vähän biohiiltä sinne, niinku, mikä imeyttää sit pissaa, mikä tulee huussiin. Mm, ja tota, ja sitten kun se loppuu se talon eriste, niin sitten on ajatuksissa niin kuin käyttää heinää, niin kuin mitä sitten niitetään kesällä ja kuivatetaan. Ja silleen käytettiin omavaraopistollakin. Mm, ja sitten niin kuin, niin, tai että pissaa me on sitten niin kuin kerätty myös silleen kanistereihin niin kuin nyt talvellakin ja sitten semmoisissa niin kuin 5-10 litran kanistereissa niin kuin säilytetään niitä kellarissa, missä ne pysyy sulana. Ja sitten keväällä kyllästetään biohiilet sit niillä. Ja sitten ne menee kasvimaahan. Ja sitten sama just, että huussissa, niin kun, että meillä on niin kun erikseen täällä kompostori niin kun noille, mitä tulee keittiöstä. Ja sitten on niin kun erikseen huussikomposti. Ja molempia sitten tehdään kasvimaalle, että se huussikomposti sitten niin kun käännetään se 2 vuodessa ja pidetään sitä 2 vuotta, niin sitten se on valmis. Joo, Selma. Niin, ei mä vaan ja miettimään sitä, että miksi te säilytätte sitä virtsaa niin kuin ennen kuin te lataatte sen. Siinähän aina väistämättä sitten kuitenkin haihtuu typpöä ilmaa ja näin. Onko siihen... Mä tiedän, että esimerkiksi tuolla Holmassa siis, Holman kansanopistossa Etelä-Ruotsissa myös niitä säilytellään, niitä kanistereita ja se on mulle mysteeri, että miksi. Mä tiedän, että siinä on joku ajatus jostakin ammoniakki, jostakin muutoksesta, mutta mä en ymmärrä, miksi se ei tapahtuisi siellä hiilen sisällä myös. Hyvä kysymys, ja mekin ollaan just tätä pohdittu. Meillä on silleen, että me siis kaivettiin semmoinen biohiilikuoppa syksyllä, ja sitten me poltettiin siinä risui, mitä oli jäänyt siis niin kuin metsänharvennuksesta yli, mitä täällä viime talvena tehtiin, niin sitten siitä tuli noin 500 litraa biohiiltä, ja sitten on ehkä se niin kuin huoli, että saadaanko me kerättyä sit keväällä niin paljon pissaa, niin kuin että me saataisiin sit se kaikki hiili silloin maahan. Mutta tosiaan just niin kun
varmaan sitä ehtisi kerätä myös sit niinku myöhemmin talvella. Että nyt on tälleen kokeilua ja tutkimista. No, mutta Tai ainakin, niin miksi te sanon ette lataa, miksi te ette niin kuin lataa niitä saman tien? Siis meillähän on vaan, mullahan on täällä jurtassakin sisävässä, mulla on 10 litraa ämpäri, joka on melkein puolella hiiltä. niinpä. No me on tehty, no se on just kokeilussa, että silloin kun me sammutettiin se biohiilin poltto niin kuin kasa, mikä oli siis täynnä sitä hiiltä, niin silloin me käytettiin siinä niin kuin, käytettä sen sammuttamiseen, niin siitä tosiaan haihtui tosi paljon pois, että siihen meni 500 litraa sitä käytettä. Niin sitten ne tuntuu, että ne on silleen niin kuin osin latautuneita, mutta sitten ne, niin kun täällä oli pakkasta, niin sitten ne jäätyi semmoisiksi kököiksi, ja sitten me oltiin niin kuin huolissaan siitä, että voiko ne haljata ne tynnyrit. Niin sitten se on vähän ollut vaikea jotenkin lukea, tai että jos ne on vain osin latautuneita, että miten me voidaan lisätä sinne sitä niin kuin pissaa, koska sitten sen näkee vasta, kun se alkaa niin kuin tulvia tai se nestepinta nousta, että jos siellä on sitä liikaa. Ja sitten kuitenkin ne tynnyrit on tällä hetkellä ulkona ja niitä ei saa siirrettyä sit muualle. Niin se on nyt tämmöinen siis, mikä on just kesken tämmöinen pohdinta. Voi just antaa vinkkejä, jos tulee mieleen. Niin, kuulostaa monimutkaiselta. Tai niin kuin, että siis se lataaminenhan kestää lämpimässä säässä, silleen niin kuin ei pakkassäässä, niin 4 viikkoa. Mm. Ja niin, no en mä tiedä. No, en mä rupea tässä nyt esitelmöimään. Se on netissä siellä, jos hiillä ja hapata googlettaa tai laittaa hakukoneeseen, niin se löytyy se Terrapretta-juttu, missä mä oon selostanut, miten tärkkilän vessat toimii. Niinpä. Joo. Ja Olen mä sen sitten, että hiiltähän syntyy, ei mun ole tarvinnut yleensä mitään erikseen biohiiltä tehdä, vaan se syntyy lämmityksen ja ruoanlaiton ohessa se. Mulla on kyllä sitten talvi silloin kun useamman pesällisen käyttää lämmitykseen, niin sitten käytän siinä myös hiiltimiä, että mä niinku sitä satoa lisään. Mutta... Jep. Täällä on just se ero, kun täällä on arinat tulisioissa, niin täällä Mm. vaan leivinuunista sit saa hiiltä. Et siinä, se oli Joo. just yksi toimiva omavaraopistolla asuessa, että siellä me saatiin talvella just Mm. 200 litraa hiiltä helposti. Ja me tehtiin vielä silleen, että me otettiin, sitten kun tulisias alkoi olla hiilos, niin me otettiin se siis vanhaan kattilaan, mihin sai ilmatiiviin kannen. Ja sitten niin kuin tukahdutettiin se siellä, niin se ei palannut tuhkaksi, koska tuhkaa tuli ylimääräisesti tai niin kuin liikaa suhteessa käyttöön. Mä oon Niin, teettänyt hellaan semmoisen harvan arinan, että ne tippuu sieltä niin kuin aikaisemmin. mm, Ne tippuu ne hiilenpalat sinne alas ja sitten joka kerta kun sen tyhjää, niin pikkusen pystyy parantamaan sitä hellan hiilisatoa, vaikka se onkin arinallinen. niin, aivan. Eli sitten ne niin kuin sammuu sinne eikä pala hiileksi. Niin, siis jossain määrin joo, varsinkin jos siellä on jo vähän tuhkaa, niin ne jää sinne tuhkaan. Mm, niinpä. Joo, kiinnostavaa. Me just nyt haluttiin, kun meillä on aika silleen kuiva toi kasvimaa, ja sitten haluttiin kokeilla sitä biohiiltämistä, että sinne voisi nyt niin kuin ensi kesänä reilusti lisätä sitä biohiiltä. Niin siksi oli kiva tehdä tolleen enemmän sitten kerralla. Joo. Mm, mä mietin, olikohan huussista vielä jotain. No sitten oli niinku kuukautisista se, että mä itse olen aina käyttänyt niinku kuukuppia ja se on ollut musta tosi kätevä. Että sitten niinku, mulla on aina sit ollut joku vesipullo ja sitten mä joko huussissa tai muualla ulkona sitten niinku on tyhjentänyt sen ja pessy ihan kylmällä vedellä niinku kuukautisten aikana. Ja sitten mulla on semmoinen oma kattila, missä mä sitten keitän sen aina sitten niinku kuukautisten jälkeen. Niin se on ollut kyllä tosi toimiva. Sitten mä tiedän, että jotkut käyttää just vaikka kestositeitä, mitkä sit voi pestä. Ja joku kaveri oli just kokeillut, että se laittoi sitä rahkasammalta. Tai se oli ommellut semmoisen kestositeen, missä oli tasku, minne sit sai laitettua rahkasammalta sisälle. Ja kuulemma se oli kans toiminut. Niin se oli musta ihan kiinnostava kuulla. Mm, onkohan niistä muuta? Ei ehkä nyt tule ainakaan mieleen. Mm,
Joo, no tässä oli oikeastaan mitä mulla oli mietittynä valmiiksi. Sitten voidaan jutella ja voi kysyä. Kiitos. Kiitos. Mennäänkö ihan nyt vaikka siinä piirijärjestyksessä, minkälaisia ajatuksia ja minkälaisia omia konsteja kenelläkin on. Hetkinen, mun täytyy oikein katsoa sieltä chatista nyt se, mikä se oli se. Täällä on tämä nokkoskuitu hammaslanka on täällä chatissa mainittu, se on totta. Ja siis ihan hammastikku, puukko ja vähän polttopuuta, niin siitä saa hammastikku. Meikäläisellä, kun alkaa ikää myöten hammasvälit sillä löystyä, laajentua, niin se on tikku käy hyvin. Mutta siis täällä on tämä järjestö. No mä oon täällä ensimmäisenä. No, minäpä sitten tästä jotakin jatkan. Aika tutulta kuulosti, aika samantyyppiset menetelmät täällä Tärkkilässä osin on käytössä. Tähän mä nyt, siis sitä mä hämmästelen sitä niin kuin suhtautumista lipeään, että mä laitoin sen lipeä jutun. Mä käytän itse kyllä lipeää tiskiveteenä ja käsienpesuun ja hiustenpesuun ja pyykinpesuun, paitsi Sirpille ja Villalle. Tässä on nyt ehkä semmoinen, niin kuin mä siinä jutussakin taisin mainita, niin se lipeän mainehan on pilattu sillä teollisella natronlipeällä. Ja tämä mitä mä käytän, niin se on kalilipeää, eli tämmöistä niin kuin pot ash lye tuhkalipeää, joka siis tehdään uuttamalla puun tuhkasta. Eli nyt kun teillä on siellä niitä arinnallisia tulisia, niin teille tulee sitten sitä tuhkaa. Niin ainakaan Mirja Salkinoja Salosen mukaan sillä ei ole niinku väliä, minkälaista tuhkaa pesuaineeksi käyttää, että tai siis siihen pesuaineen lipeän tekemiseen, että vaikka nyt voidaan ajatella, että havupuiden puuaineksessa on jonkun verran raskasmetalleja, johtuen siitä, että kun neulaset putoaa maahan, niin ne happamoittaa sitä aluetta ja sitten sitä menee juuriston kautta siihen puuainekseen. Tai se liuottaa sitten maasta raskasmetalleja. Mutta mä en ollenkaan usko, että niinku vastaavia määriä voisi raskasmetallikuormitusta saada kuin vaikka polttamalla tupakkaa tai syömällä jotakin tuontiruokaa. Niin ei se niin kuin pesuaine käytössä. Tietysti jos lipeää käyttää sisällisesti niin kuin elimistön neutralointiin, niin silloin se pitäisi tehdä puhtaasta, tai mä oon ainakin tehnyt niin kuin koivusta sillä, että on kuorinut sen ihan kaarnastakin ja sitten kaarnasta ja tuohesta puhdistanut sen tulisijan ja polttanut siinä ja sitten kerännyt sen puhtaan koivun tuhkasadon ja tehnyt siitä sitten sen lipeän. Mutta joo, olikohan mulla muuta mielessä tuossa se lipeä on nyt semmoinen kyllä yleisöinen. En ole vielä itse, nyt siis mä oon kyllä keittänyt saippuaa, mutta ne on ollut sitten, silloin on käytetty tätä kaupallista natronlipeää, joka on toki niin kuin vaarallinen aine, mutta että olen ajatellut, että voisin jostain just vaikka jotain paistorasvoja koittaa saada vaikka jonkun ravintolan jätteitä käyttöön niin, että voisi kokeilla sitten, että jos tekisi niinku semmoisen tiukemman lipeän. Eihän mulla ole mitään tarvetta tehdä siitä mun tiski- ja pyykkilipeästä semmoista niinku tiivistettä noin normioloissa, että se on aika laimeita semmoista, mikä ei ollenkaan tunnu käsissä niinku pahalta. Niin ää, no, ajatus katkaisi. Mutta että jos mä tekisin saippua ihan sitten niin kuin itse nyt taas, niin ehkä tekisin sitten jostain jäterasvasta sillä, että mä koittaisin keittää siitä lipeästä sitten semmoisen niin tiukan, että siihen sitten vaikka höyhen sulaa, niin sittenhän siinä kyllä se pystyy saippuaan siinä tuhkalipeässäkin keittämään.
Niinhän sitä on tehty. Ja sitten hampaiden pesusta vielä. Mä voisin tietysti laittaa hetkinen. Onko mulla nyt tässä? Mulla on yksi kirja tossa. Mä otan sen esiin. Mä voin näyttää sen. No, mä nyt hukannut sen. Mä en nyt löydä sitä kirjaa. Täällä on vaan jotain intialaista viisautta ja japanilaisia runoja ja Valdor Laxnessia. Mutta sitä kirjaa ei ole. Nara Petrovicin tämmöinen niin kuin human like instructions how to use humans. tai tämmöinen niin kuin ihmisen käyttöopas. Mutta ainakin Kaitsu tuntee Naran ja ehkä joku muukin, joka on käynyt Gen-konferensseissa, niin saattaa tuntea siis slovenialainen, ei kun slovakialainen. Tämmöinen ekokylä-aktivisti, joka elää varsin primitiivisesti, niin hän opettaa joka tilaisuudessa, missä hän on, niin hän pitää semmoisen työpajan, missä hän opettaa tätä chewing stick hommaa. Ja kyllä mä oon itsekin todennut, että se purutikku on hammasharjana tosi tehokas ja tuntuu aina kun sitä muistaa käyttää, niin muistat, että ai niin, että millään muulla ei saa hampaita niin puhtaaksi kuin sillä. Eli niin kuin pätkästään tuore tikku jostakin myrkyttömästä puuleista. Yleensä paju on aika hyvä ja moni muukin puulaji toimii. Kaitsu tietää kertoa, että Katemäessä on käynyt jotain ajurvedisia tohtoreita, jotka totesivat, että Suomessa kasvavista puista ilmeisesti toi hopeapaju voisi olla paras siihen. Mutta se etuhampaiden välissä sillä niin kuin jyystetään semmoiseksi harjaksi se tikun pää ja sitten sillä puhdistetaan hampaat. Ja mä en ole itse vuosikymmeniin käyttänyt fluoripitoisia hammastahnoja. Mun isä vanhoilla päivillään opiskeli vyöhyketerapeutiksi ja homeopaattiksi ja aika paljon kirjoitti noista lisäaineista ja muista. Ja sitten se ehdottomasti kielsi antamasta esimerkiksi lapsille fluoritabletteja tai käyttämästä fluorihammastahnaa. Joo, se on totta, että se kovettaa hammaskiilettä, mutta se kovettaa sitten jotain muutakin. Ja ilmeisesti, tai ainakin jonkun tarinan mukaan se kovettaa aivosoluja etenkin tuossa etuotsalohkossa jossain, missä on sitten se semmoinen visioinnin näkemisen kyky. Ja ehkä siksi tämä ihmiskunta tällä hetkellä on niin näköalaton, että me käytetään fluorihammastahnaa. Ehkä. Mutta joo, ehkä mä nyt olisi varmaan paljonkin kaikkia juttuja, mutta ehkä mä nyt en tämän pitemmästi yksin puhelle tässä vaan pistän. Sitten, oliko se mun jälkeen Kaitsu? Joo, Kaitsu. Joo, tuossa oli niinku monia teemoja, kaikkea mä en mitään osaa sanoa, mä ihan lonkalta sanon vaan jotain. Joo, toi hammastikku homma, Intiassahan sitä paljon kanssa, kun on siellä pyörinyt, niin syrjäseudulla ihmiset harrastaa tosiaan. Ja kyllä se muistaakseni oli just tuo hopeapajuhomma, mutta periaatteessa nyt mikä tahansa, mikä sopivasti niin kuin pureskelemalla saa pehmeäksi sen pään ja harjakset ikään kuin siitä, tai kuidut silleen toimimaan, jos siitä nyt on kysymys. Mä itse olen jo käyttänyt kyllä jotain bambuhammasharjaa, mikä on ollut myös mun mielestä hyvä, vaikka se onkin sitten kaupasta ostettu, mutta kuitenkin tuommoinen luonnonkuituinen. Ja sitten niiltä ajoilta, kun mä siellä Intiassa pyörin, niin mulla on edelleen jäljellä sellaisia niiden paikallisten rasastanilaisten parantajien tekemää hammaspesupulveria. Just kaivoin sen, mutta en mä tiedä, pystyykö noita ainesosia. Mä en pysty välttämättä kääntämään, muista mitä nämä on. Soft stone, mitä lienee, niin on 40% melkein. Machu fruit, 7,2%. Niin siis mä nyt en vaan sano, että mä oon niinku siis siitä
siellä ollessani hankin sitä isomman määrän ja mulla on sitä edelleen ja mä oon niin kuin nämä kaikki vuodet käyttänyt niin kuin tällaista ajurvedista hammaspesupulveria, joka on niin kuin näiden paikallisten parantajien siellä tekemää. Niin en tiedä, saisiko tästä sitten jotakin vinkkiä, jos haluaisi jotain myös kehitellä täällä, mutta huvikseni sanon nyt, mitä tässä on, niin kuin, tämäkin on hilpeätä, sea foam. Niin kuin, kai se on niin kuin jonkunlaista merivaahtoa, mutta mitä se on, onko se sitten suolaa vai kuin, en tiedä. Sitten neem bark, no neem puun kuorta, guava leaves ja sitten alumiinisilikaatti ja purified alum. Että näähän on niinku, näitähän voidaan pitää varmaan, jos sisäisesti nauttii oikein, niin huonoina juttuina, mutta tällaisessa niin kun se uudellaan pois, niin ehkä se on sitten, ainakin tämä on niin kuin ajurvedinen perinne. Close, eli mikä tämä nyt on tämä mauste? Tiedätte, Neilikka. neilikka, niin Ja täällä on kampparia, joo. Sitten vielä kinnamon. Siis nyt mä oon väsynyt, mulla ei näköjään käännökset toimi omasta päästä. No näitä ruskeita patukoita tai kaneli. kaneli, hyvä, kiitos. Sitten on piparminttua ja sitten vielä jatropa, kuorta jatropa on semmoinen aavikkokasvi. No, mutta tässä on, no, mutta tämmöistä mä oon käyttänyt, ja tämä on hirveän hyvä vielä, mainostetaan tai todetaan niin kuin ikenille, ja samoin niin kuin hammaskivi ja tämmöisiä. Mulla, en mä tiedä, kyllä mun hampaat on ainakin jotain hampaita vielä suussakin, että olen mä kyllä sitten joutunut, mulla on ollut semmoinen, että on hajonnut niin kuin kolarissa mennyt muuta niin kuin etuhampaat, niin sitten ne mä uusin tässä jossain vaiheessa ja se oli kyllä kivaa, että sitten mä käytin tätä länsimaista lääketiedettä ja kyllä niin kuin, joo, no niin, sitten tuosta tukkahommasta, niin mä joskus silloin ehkä noin alle 2010, niin just tuolla jossain eteläreissulla, niin mulla hävisi joku tukanpesuaine kesken matkan ja sitten kuitenkin siellä kävi suihkussa, niin siihen se mulla sitten loppui. Usein yleensä kesällä mä en ollut Suomessakaan pessyt tukkaa muuta kuin vedellä siis ja siitä lähtien mä oon pessyt pelkällä vedellä ja paitsi sitten jossakin aikaisemmissa vaiheissahan oli tämä rasul niin kuin, ehkä voi sanoa niin kuin hiesu tai savi, jota sai puhtaana aikanaan kanssa hankittua Tanskassa. Mä asuin silloin ja sieltä sitä sai. Sitten ne teki sitä Urtekram, sitä Rasul shampoota myös, mutta siinä oli sitten noita pesuaineita. Että sitäkin me vähän käytiin, mutta siis savi, se tietyn kaltainen hiesu tai savi, niin se oli ihan hyvä. Mutta että sitten mä oon pessyt tosiaan niin kuin lähemmäs 20 vuotta pelkällä vedellä. Ja mä oon erittäin tyytyväinen, siis oikeasti erittäin tyytyväinen, mutta tuntuu että tukka niin kuin todella niin kuin viihtyy. Ja monethan kaljuntuu tässä vaiheessa, mutta syyt on tietenkin erilaiset, tai mitä sattuu, mutta mulla on niin kuin tukka säilynyt tosi kivana. Ja se, että se ennen rasvottui ja se nykyään ei rasvotu, että se on niin kuin semmoinen yksi juttu. Ja mitäs muuta? Tuossa nyt oli kaikenlaista. Kiva siis kyllä kuulla. Tämä hiilihommahan olisi tärkeä ja siis biohiilihomma ylipäätään ja nuo tekniikat ja ne kirjoitukset, mitä niistä on ja nuo Tärkkilän kokeilut, niin ne on ihan hienoja juttuja, samoin kuin ne jalotuksenkin ohjeet, mutta just se, että sen saisi tulemaan osana arkea ja toi oli ihan hyvä tai kiinnostava myös toi niin kuin vuotava arina, ikään kuin heti isommat kappaleet tippuukin sinne ja ne voisi tukahtua tuhkaan, niin tuommoisia juttuja voisi kanssa
kehittää, mutta myös niin kuin niitä pönttöjä, mitä tuommoisissa tulisioissa voi käyttää, jos niistä on niin kuin hyvää kokemusta. Toi on niin kuin sitten oma maailmansa miettiä myös enemmän. Sitten tämä sammalhomma. Joskus naapurin metsälaidasta kaivettiin niin kuin valtavia määriä sammalia. Se oli oikein, niin kuin, että sopivalta paikalta kun löytää, niin kyllähän niitä voi saada ihan valtavia määriä, jos saa luvan. Tosin silloin kun kaivaa, niin nehän on ihan märkää. Että me nostettiin vain lavoille ja annettiin kuivua jonkun aikaa ja sitten käytiin myöhemmin hakemassa sitten jätessäkeillä ja kuivattiin lisää erikseen. Mutta että joo, mutta että nyt sitten tämä samainen naapuri sitten kuoli ja sitten se siirtyi kunnalle ja sitten ei ole kyllä enää sitten käyty, mutta että paikkahan siellä on ja se varmaan voisi olla sovittavissa, jos pystyisi saamaan talkoot siihen juttuun. Pesuaineet, niin no toi hevoskastanje kuulostaa kyllä kivalta, jos toi on ollut tosiaan hevoskastanje. Ei ole tullut itse kokeiltua, mutta mielellään kokeilen ja kyllähän tuolta jo Tampereeltakin niitä löytyy, että luulisi, että keräämällä syksyllä sopivassa vaiheessa niin pääsisi sieltä noukkia kokeilemaan. Ja oliko jotakin intiimihygieniapuolta vielä jota voisi tuossa. No, mutta tämä nyt ensikommenttina, jos mulle tulee lisää mieleen, niin mä otan toisella kierroksella sitten, niin mennään rinkelissä eteenpäin, eli Maria. No, minä en lähde toistamaan mitään, mitä tuossa on jo tullut esille, mutta tuli mieleen tuosta, jos niin kuin kuukautissiteeseen niin tarvii lisää imua, niin moni sen tietääkin varmaan, että osmankäämi on aika imukykystä. Ja mitäs täällä oli muita, mitä... Siis onko se sitä röyhelöä siitä sitten? Joo, sitä joo. Että sitä pakataan, niin se imee aika kivasti. Ja tosiaan niin kiitos tästä hevoskastanja-jutusta, että se oli mulle ihan uusi. Että vaikka meidän hevoskastanja on vasta semmoinen 60-70 senttinen, mutta naapurilta voisi ehkä käydä luvan kanssa vähän pöllimässä. Ja niin tukanpesussa niin on kaiken maailman juttuja on kokeillut, mutta mä oon sitten itse sillä, mikähän se on, sanotaanko sitä kylmäkypsytysmenetelmäksi, niin sillä tehnyt sitten saippua ihan niin kuin mitä ruokakaapista löytää, niin sen mukaan. Ja sitä mä vaan mietin, että tämä potash lime, että mahtaisiko se toimia myös kylmäkypsytyksessä, että on sama juttu, että kun on ollut vaan sitä mehiläishoidossa käytettyä lipeää, niin se tuntuu vähän niin kuin hurjalta. Ja tuossa hampaiden pesussa niin kookosöljy me on niin kuin koettu se tosi hyväksi. Ja sitten vielä kun purskuttaa jälkeenpäin ja siinä voi olla mukana hiiltä, niin sitten voi leikkiä, mikähän tämä yksi elokuva, missä oli tämä, no nyt mä en muista, tämä yksi... Davy Jones. Davy Jones, siis tämä... No yksi hahmo kuitenkin, kun se hymyili siellä, se oli ihan mustat hampaat. Pirates of Caribbean. Joo, Pirates of Caribbean, niin voi leikkiä sitten tätä yhtä hahmoa siellä, kun on ihan mustat hampaat. Mutta että, ootas nyt, mulla menee suomi nyt ihan sekaisin, tästä ei tule mitään. Mutta joo, ei mulla varmaan muuta niin kuin lisättävää ole. Kiitos. Kuka siellä oli seuraava apua? Mette on sitten. Joo, kiinnostava kuulla noita lisäyksiä. Ei mullakaan ehkä nyt tässä vaiheessa tule itsellä lisättävää. Joo, mä menen tässä. Joo. No mä kirjasin tuossa kaikkea. Kiitos vielä alustuksesta ja kaikista edellisistä puheenvuoroista. Kiinnostavia juttuja, tuli uusia ja tuttujakin asioita. Yksi, mikä tuli mieleen, oli ainakin se, että sammalta siis on käsittääkseni jotkut käyttänyt vaipoissa myös niin kuin täytteenä, tai varmaan sitä osmankäämiäkin voi
ja kaikki toi vauvahygienia nyt on semmoinen, sit, mitä varmaan joku voi enemmän avata. Itsellä siihen ei ole niin kuin tietoa eikä kokemusta ainakaan. Sitten Sammalen kautta niin tuohon pyyhintäasiaan, että mä kuulin, että jotkut käyttäisi tai saattaisi käyttää rohtoraunio-yrtinlehtiä myös siihen, tai mikä nyt sitten kellekin on saatavilla tai mitä tykkää käyttää. Niitä aina voi niin kuin luovasti varmaan soveltaa asioita, sit kun avautuu semmoiselle niin kuin jotenkin luonnonläheisemmälle niin kuin tavalle hoitaa sitä omaa hygieniaa ja elämää muutenkin. Sitten tuosta meten alustuksesta minulla tuli jotain semmoisia asioita mieleen. Esim. Pyykinpesussa oli se, että sitten tavallaan kun käytetään niin kuin ensin tavallaan niin kuin, sitä puhtainta vettä esim. Pyykinpesussa ja sitten kun se pikkuhiljaa sameutuu, niin sitten tavallaan niin kuin pestään aina vähän niin kuin eri asteilla sitä tavallaan sitä pyykkiä, että hyödynnetään se vesi niin kuin mahdollisimman pitkään, niin sitten ihan lopuksi siellä omavaraopistollakin tehtiin silleen, mikä on musta järkevää, että matoille kaadetaan sitten se, niin kuin, että mattopesuun voi sitten kaataa sen suht niin kuin harmaan veden vielä, missä on kuitenkin sitä pesuainetta, mitä se sitten onkaan, niin sitten tavallaan, että se on yksi sellainen kans, mihin voi sitten käyttää sitä vielä sitä vähän harmaampaa vettä halutessaan, ja sitten ne tietty huuhdellaan ne matot sitten lopuksi kuitenkin. Sitten tosiaan Selma mainitsikin tuossa, että niin jos sitä saippuaa tekee, niin ravintoloista saa sitä ruokaöljyä niin tai sitä rasvaa, mitä on käytetty, niin siihen saippuan tekoon soittaa vaan ja kysyy, niin sitä saa ämpäritolkulla. On saatu ämpäritkin kaupan päälle sitten siihen, kun on pyytänyt sitä, niin ei ihan mielellään yleensä antaa sitä. Itsellä on vähän sama kokemus kuin Kaitsulla tuosta shampoo, että itse ekaa kertaa jossain reissussa olin kuukauden pesemättä hiuksia ja sitten tulin kotiin ja kerroin mun parturikampaa ja isälle, joka on siis kosmetiikka-alalla ollut koko elämänsä ja lanseerannut hiustuotteita ja shampooita maahan tuonut ja tavallaan on tosi niin kuin paljon kosmetiikka- ja etenkin shampoo-jutuissa niin kuin ollut mukana, niin sanoin hänelle, että hei, että mä olin kuukauden käyttämättä shampoota, niin hän sanoi, että joo, eihän sitä mihinkään oikeasti tarvitse. Että se on niin kuin, tämmöinen niin kuin kaupallinen tuote, jonka tarve on niin kuin luotu. Ja se oli jotenkin hauska, että sieltä tuli niin kuin, tavallaan alan asiantuntijalta semmoinen niin kuin paljastus, ja se on niin kuin ihan mahdollista, että iso osa ihmisistä ei ainakaan välttämättä tarkoita, tai siis tarvi sitä shampoota, mutta kaikki on yksilöllistä mun mielestä. Esimerkiksi just toi tuhka niin kuin, tai se hammastahna, niin itse olen käyttänyt sitä silleen noin kerran viikossa, ja mulla se olisi auttanut siihen, että mulla ei muodostu hammaskiveä yhtään niin kuin samalla tavalla, kun sitä kerran viikossa käytän. Mulle se on aika hyvä, että mä joka maanantai yleensä niin kuin pesen sillä tuhkalla mun hampaat, ja se auttaa tosi paljon, tulee tosi sellainen. Mutta varmaan jos joka päivä pesisi, niin kiille varmaan vähän tykkäisi kyttyrää. Et sitten itsellä on muuten tällä hetkellä mulla on sellainen, siinä on varmaan fluoria vähän ainakin siinä tahnassa, minkä se on tällainen joku dyykattu. Joku siis kaupan roskiksesta on löytänyt siis valtavia määriä heitetty hammastahnaa, onkohan se ollut päiväys vanhentunutta sitten, niin käytän sitä ja ajattelin just vähän niin kuin ton tupakan kanssa, että jos nyt ei tupakoi oikeastaan, niin sitten se fluorin määrä voi siinä hammastahnassa vähän olla silleen niin kuin kuitenkin sellainen, mitä voi miettiä, että kun ei liikaa myrkkyä tunge kehoonsa, niin se on varmaan se. Ja hampaisiin liittyen vielä tuli sellainen, että mä joskus, jos tuntuu siltä, niin otan puusta pihkaa tai tuossa eilenkin, kun polttopuita tein ja halkes puu, niin sitten siellä oli pihkaa sisällään, niin sitten laitoin vähän, se on kiva laittaa hampaisiin välillä pihkaa, mulla ainakin se tuntuu kivalta, tai jos sitten on niin kuin joku männyn kukinto tai joku, mitä on kiva pureskella. Itse en ole tuosta hopeapajusta kuullut, mutta mä oon etenkin keväisin niin kuin mahla-aikaan, mutta välillä muutenkin pureskellut koivun oksiin, se tuntuu tosi niin kuin kivalta hampaille.
niitä kun järsii sellaista sopivan ohutta koivuoksaa, niin se tuntuu tosi raikkaalta niin kuin hampaat sen jälkeen. Mä en tiedä, tuleeko siitä sitä ksylitoliikin sitten, miten se toimii, mutta se on tuntunut hyvältä. Ja ylipäänsä niin kuin luonnossa kun menee, niin sitten välillä niin kuin suuhun tulee raikas olo tai semmoinen puhdas ja kiva tunnelma, kun välillä jotain tiettyjä fiiliksen mukaan siankärsämöä tai mitä ikinä niin kuin välillä pureskelee. Ja lakki muodostuu huomattavasti vähemmän, kun syö niin kuin ei-prosessoitua ruokaa pääosin. Et huomasin, että kun aikaisemmin kun söin paljon niin kuin teollisia elintarvikkeita, niin et se tavallaan se, miten paljon jostain sipseistä ja sokerisista niin kuin tuotteista tulee hampaiden pinnalle semmoista niin kuin plakkia, just sellaista niin kuin todella niin kuin likaisen tuntusta kerrosta, niin se kyllä vähenee, jos syö niin kuin puhdasta ja luonnonmukaista ruokaa enemmän. Sitten ehkä vielä tuosta tuli mieleen, mitä ei mainittu, että sitten toi semmoinen, mitä mä joskus tykkään sitten tehdä, on niin kuin ajella naamakarvojani, partaa ja viiksiä sen verran, kun mulla nyt sitä kasvaa. Niin itsellä on sellainen siis niin kuin metallinen partahöylä, johon on sitten vaihdettava semmoinen vanha ajan semmoinen partaterä. Ja sitten ihan veden kanssa olen itse niin kuin pystynyt opettelemaan, että se vähän vaatii taitoa ensin se höylääminen, että se tuntuu mukavalta. Ja sitten mulla on sellaista jotain yrttiöljyä, mitä mä oon käyttänyt. Se on ihan kaupallista. Mä oon joskus saanut joululahjaksi, mutta ajattelin, että kun se loppuu, niin varmaan jotain niin kuin itse pohdin, että voisi käyttää niin kuin paraajon jälkeen sellaista öljyä. Ja ehkä sitten vielä semmoinen, mikä tekee mieli jotenkin tuoda esille, on, että itselle tässä niin kuin omavaraistelussa ja luonnonmukaisessa elämässä on jotenkin sellainen suhdehygienia jotenkin niin kuin muuttunut tosi vahvasti se, niin kuin, että mikä on puhdasta ja mikä on likasta ja että miten paljon se mieli vaikuttaa siihen, että miten mä niin kuin koen itseni ja jotenkin myös miten muut ihmiset mut niin kuin kokee ja näkee, että vaikutaanko mä niin kuin puhtaalta vai likaiselta tai jotenkin se, että se on siinä jännä, miten niin kuin keholla ja mielellä on myös yhteys ainakin oman kokemuksen mukaan. Ja se luontosuhteen ja semmoisten hajujen ja ravinnon ja kehon viestien ulottuvuus on niin kuin tosi kiinnostavaa. Että mä huomaan, että jos mä syön puhtaasti ja mä niin kuin tavallaan elän luontoa lähellä, on kädet mullassa ja tälleen, niin mä myös tuoksun itselleni hyvältä ja niin kuin muillekin ihmisille on kuullut välillä sellaista kommenttia. Ja sitten nyt kun esimerkiksi olin pari viikkoa sitten käymässä kaupungissa ja join alkoholia useamman niin kuin lasillisen illalla ja sitten huomasin, että miten mun keho haisi, mun hiki haisi ihan tosi pahalle. Mun keho viesti, että nyt on myrkkyä, teet tälle asialle jotain, että se tavallaan sen peittäminen myös jollain niin kuin kemian tuotteilla, deodoranteilla ja tällaisilla, niin on vähän silleen niin kuin vastoin sitä tavallaan, mitä varten se reaktio tapahtuu mun kehossa. Et se on myös kiinnostavaa, että jos mä haisen tai jos mä jotenkin just koen suussa on jotain niin kuin lakkia hampaissa tai muuten, niin sitten se on yleensä kehon niin kuin viesti niin kuin, että nyt joku on epätasapainossa. Että sen niin kuin hienovaraistaminen on mulle itselle ollut myös tosi tärkeä asia tässä niin kuin koko puhtaus ja hygienia ja luonnonmukaisen elämän niin kuin viitekehyksessä. Ja se esimerkiksi just suhde tavallaan niin kuin ulkoiseen ja sisäiseen puhtauteen, että miten jotain virtsaa. Mä tiedän, että jossain antiikin aikana on käytetty jopa niin kuin hiusten pesuun ja kehon pesuun. Ja mä oon jopa kuullut siitä, että jotkut on jopa niin kuin sisäiseen niin kuin puhdistamiseen käyttänyt virtsaa ja sitten puhumattakaan niin kuin savea, että sitäkin voi syödä tai ainakin niin kuin iholle saven laittaminen voi olla niin kuin tosi terveellistä ja ihanaa ja sitten jossain ehkä perinteisessä tai tämänhetkisessä valtavirta-ajattelussa se on niin kuin likaa. Et jotenkin se, että miten niin kuin luonnon elementtien ja oman kehon asioiden niin kuin tavallaan ulottuvuudet tai sit niin kuin suhde niihin, niin
muodostuu, niin siinä jotenkin itse tykkään sellaista kokeilusta ja luovasta ja intuitiivisesta niin kuin, näkökulmasta myös tosi paljon. Et se ehkä vielä tuli tähän tämmöisenä vähän niin kuin korkealentoisempana ajatuksena. Mutta joo, kiitos. Jatketaan sitten, mennään eteenpäin. Eli mun jälkeen oli Nea. Kiitos. Joo, ihan mielenkiintoista kuulla noita, että mulla ei nyt itsellä ole oikein mitään vinkkejä että asiaa, mutta ihan mielenkiintoista kuulla, että noista just vaikka niinku hiusten niinku rasvattumisesta niinku noilla kaupallisilla niinku shampooilla, niin itsellä on ollut just sitä ongelmaa, että tuntuu, että niinku vaan niinku pahenee tavallaan se semmoinen niinku, siis pesutiheys ja tällainen, niinku, että on just miettinyt, että niinku varmaan pitäisi vaihtaa johonkin vähän luonnonmukaisempaa niinku shampooseen tai näin, niin että ihan mielenkiintoista kuulla näitä vaihtoehtoja, että miten teillä on toiminut. Mutta joo, ei mulla muuta. Eli jatketaan vaan. Sitten ootas, mä katson, miten se oli koko mun jälkeen. Hannele. Oliko Hannele saanut mikin toimia? Ei ainakaan. Siis Hannele mikki näyttää olevan auki, mutta se ei niin kuin värähtele. Että en tiedä, onko siellä jossakin sitten, jos sä käyt ääniasetuksia katsomassa, että onko sulla niin kuin mikrofonin sisääntulo jotenkin säädetty minimiin. Mutta chatissa näköjään lipeä kysymys, joo. Eli ja rohtoraunioyrtistä on myös täällä kysymyksiä. No, jos Hannele laitat vielä sit, jos tarvii, niin tonne chattiin jotakin, mutta tsekkaisin ehkä sen mikrofonin asetukset sieltä Zoomista tai koneelta. Joo, mä oon laittanut tuonne chattiin jonkun verran. Toi oli tosi hyvä toi Niilon pohdos tuosta siisteyden filosofista. Mä muistin siinä, että opiskeluaikainen kaveri teki filosofian alan gradun, jossa se totesi, että likaa ei ole. Että lika on materiaa, joka jostakin näkökulmasta on hetkellisesti väärässä paikassa. Ja näin se on, että eihän siis likaa oikeasti ole. Ja siksi, koska mun mielestä täällä maailmassa on niin paljon kaikkea mielenkiintoista luovaa tekemistä, niin mä en haluaisi käyttää siivoamiseen kovin paljon aikaa. Olen sitä elämäni aikana riittävästi perheenäitinä ja tämmöisessä niin kuin normimaailmassa tehnyt, mutta yksi syy siihen, miksi mä haluan asua metsässä, on se, että ettei tarvitse siivota, koska metsässähän kaikki on paikallaan. Jos mä teen pihakeittiössä, jossa on maalattia, niin hommia, niin jos siellä nyt jotain lirahtaa tai tipahtaa, niin se maatuu tai hiiret vie tai jotain. Että ei se haittaa. Ei tarvitse siivota. Se on kivaa. Ja tosiaan, jos se ravinto ja sokerin syönti ja sitten myös se suun bakteeritasapaino. En mä tiedä, kai sulla voi olla mielipide tästä, että mikä esimerkiksi vaikutus sillä, että sä syöt niitä maitohappobakteereita, syöt hapateita, jossa on monipuolinen bakteerilajisto, niin se voi olla, että se pitää sun suun bakteerit kurissa myös. Ja minkä mä oon itse todennut, että siis makean himoahan tuo hapatteiden syönti vähentää, koska tavallaan sä niin kuin ruokit niitä bakteereita vatsassasi, jotka sitten taistelee niitä sokeria syöviä pahiksia vastaan. Et jos sä syöt sokeria, niin sä ruokit niitä bakteereita, jotka sun vatsassa syö sokeria ja aiheuttaa sulle ongelmia, ihan niin kuin psyykkisiin ongelmiin saakka, koska me ollaan niin kuin
yhtä kokonaisuutta, että se, mitä meidän vatsassa tapahtuu, niin vaikuttaa meidän tunteisiin. Mutta siis toi rohtoraunioyrtti-asia, tuolla rohtoraunioyrtti vessapaperina mä myös ihmettelin sitä ajatusta, että se on aika karhea. Meillä kasvaa HUSin nurkalla tuo ruttojuuri, joka on ihan erinomainen, semmoinen vähän semmoinen silkkinen se alapinta. Se on samaa sukua kuin leskelehti. Leskelehti on myös musta erinomainen vessapaperi, mutta se ei toimi sitten taas talvella. Et sit talvella pitää olla jotain muuta ja toi erinomainen on toi ajatuksena toi rahkasammal, just se on antibakteerinen, ovat muun muassa tehneet tutkimuksia, joissa on tuore kala säilynyt rahkasammaleessa 2 viikkoa pitempään kuin ilman sitä rahkasammalta. Että se niin kuin säilöö ja kaikin tavoin erinomainen kasvualusta taimikasvatuksessa ja muuta, mutta sitten mulla on henkilökohtainen ongelma siinä vessapaperikäytössä se, että mä olen hartsiallergikko ja mun on tosi vaikea saada sitä rahkasammalta täysin puhtaaksi kuusenneulasista ja mä epäilen, että se aiheuttaa mulle joskus aika rajuja allergiaoireita. Käytän sitä siitä huolimatta. Yritän puhdistaa niitä. Ja sitten siis tuo lipeä kysymys. Lipeä voi olla mietoa. Ei se polttele ollenkaan. Semmoinen, siis mä voin laittaa niinku vaikka melkein täyden ämpärin tuhkaa ja kaataa sen täyteen vettä ja antaa sen seistä siinä viikon verran ja sitten mä sen kirkkaan liemen siitä kaadan pulloon tai saatan niinku dekantoida sitä muutaman kerran. Ja jos mä laitan suihkupulloon, niin mä voin sitten vielä niinku laittaa sen jostain siivilästä läpi, että se tuki niitä sen suihkupullon kanavia siellä, mutta siis siihen, jos se tuntuu liian lipevältä, jos se tuntuu liian vahvalta, niin sitten siihen sekoitetaan vettä. Ja siis mä laitan niinku desin tai pari desi tiskiveteen ja ei se tunnu pahalta ollenkaan. Ja sitten kyllä tiedän, itsekin käytän silloin tällöin ja olen kuullut kaverin mummo, vireä teräsmummo, niin ajoittain aina neutraloi elimistään sisällisesti lääkelipeällä. Eikä se myöskään ollut mikään kauhistus sille kemian alan professorille, tai kuka se nyt oli siinä jutussa, ketä mä silloin aikanaan 2019 haastattelin, niin hän piti sitä aivan toimivana. Ja mitäs muita täällä nyt oli? Niin, toi pihkahomma oli hauska, kun multa lohkesi hammas, että vaikka olenkin hartsiallergikko, niin kyllä mä sitä pihkaakin pureskelen aina välillä, että jotenkin tuntuu, että se on niinku iholla pahempi kuin sit suussa tai muuten elimistössä, että mut lohkesko ei mut irtos paikka hampaasta ja tietysti piti odottaa muutama päivä, että pääsin sinne hammaslääkäriin, niin mä sitten täytin sen kolon tuoreella pihkalla. Ja se muuttuu suussa sitten semmoiseksi vaaleanpunaiseksi. Ja sitten kun mä menin sinne hammaslääkäriin, niin mä tietysti yritin kaivaa sen pihkan sieltä pois, mutta sitä vaaleanpunaista töhnää siinä suussa tai siellä hampaankolossa vähän oli. Ja sitten mä vaan selitin, että mä laitan sen pihkan, että se on tämmöinen antibakteerinen. Se hammaslääkäri ja hammashoitaja sanoi, että no olipa kyllä hyvä idea, että mistä sellaista pihkaa saa ostaa. Tämä ehkä kertoo jotakin kulttuuristamme. Oliko täällä nyt jotakin muuta? Joo, myös se neilikan korvike, eli kyläkellukan juuri, niin toimii myös hammassärkyyn tiettävästi, tai ainakin näin kirjoissa mainitaan.
Ja mehän tosiaan käydään perkaamassa tuossa naapurin metässä sitä ojaa rahkasammaleesta ja seinäsammalta me käytetään sitten niin kuin eristeenä, kun se toimii siinä paremmin. Joo, onpas mielenkiintoisia juttuja. Mulle oli uusi toi Osman käymi, mutta se on ehkä siksi mulle vieras, että mä en ole onnistunut vieläkään sitä juurruttamaan tänne Tärkkilään. Että mä oon kyllä sitä kylvänyt ja siirtänyt ja kaikkea, mutta se ei nyt oikein ole vielä asettunut. Ja mun pitäisi sitä sitten hakea jostain eteenpäin. Mutta on kyllä huomannut, että se on aika hienoa tavaraa, se Osmankäymen siemen utu. Joo, vieläkö me... Niin, mähän on tavallaan nyt seuraavalla kierroksella tässä jo menossa, kun mähän aloitin tämän. Mikä on jaksamisen tila ja mitä on kello? Ja nyt voisi ehkä sieltä huudella, että minkälaiset aikaresurssit on tässä vielä. Mettehän oli silleen, että ei ehkä. No mulle käy, jos on tämä kierros silleen, ja sitten lyhyt loppukierros. Joo. No niin, eli sitten Kaitsu. Joo, no tuosta toi lipeä juttu, minkä Selma mainitsi jo, että vanhan kansan tapa on ollut ottaa lusikallinen lipeää päivässä, siis itse tehty ihan. Ja joka niinku tietenkin niinku vähentää tulehduksia ja mä oon ymmärtänyt, että se on jossain tutkimuksissa todettu ihan toimivaksi jutuksi, mutta en nyt pysty kaivamaan sellaista varmennusta tuosta vessasysteemistä, että usein kun mä olen esimerkiksi jossain leireillä, niin sen sijaan, että mä menisin minun mielestäni aika järkyttäville yhteisvessakehitelmille, niin mä menen vaan kävelen riittävän pitkälle ja kaivan kuopan maahan ja otan mitä tahansa sopivan tuntuisia lehtiä matkan varrelta tai sitten siitä, missä mä sitten niin kuin sitä kaivamaani reikää täytän, niin ja sitten peittää ja panee niin kuin oksia vaan päälle, niin se toimii hajautetusti ja ravitsee hajautetusti ja ei muodosta niin kuin mun mielestä mitään terveysriskejä eikä aiheuta ongelmia, vaikka kävelisi siitä kohdasta sitten joku muu. Niin toi on tämmöinen siis tämmöinen, olettaisin tämmöinen hyvin niin kuin muinainen menetelmä, joka hajauttaa kuormitukset ja toimii hyvin. Ja myös sitten toinen on niin kuin vesi, eli yksinkertaisesti vaan niin kuin juomavesipullo tai vesipullo. Ja se on niin kuin just siis Intiassahan esimerkiksi etelässä niin kuin ei käytetä mitään papereita, vessapaperisysteemeitä, vaan vettä, se on niin kuin se vakio tapa. Ja usein kun on ollut pitkään reissussa tuolla etelässä, kun tulee Suomeen, niin vessapaperikin tuntuu aivan kauhealta hiekkapaperilta, se, kun on tottunut veteen. Että vesi on vanhin voiteista. Tuossakin asiassa. Mutta sitten noista, että just, että miten voisi talveksi säilyttää jotain, niin kyllähän toi on tietenkin sammal on niin kuin ihan ylivertainen. Varmaan aikanaanhan oli myös tämmöinen niin kuin vaihtoehto vaippa buumi ihan, että tehtiin just näitä taskuja tavallaan niin kuin, ja pestiin niitä vaippoja. Sitten käytettiin niin kuin sammalta niissä ja se sitten hävisi jostain syystä ennen pitkää taas sitten siinä vaiheessa vielä oltiin kirkasotsaisia ja uskottiin tulevaisuuteen, kun kaikkia kokeiltiin tuommoisia pesupähkinöitä ja muita tämmöisiä. Olikos mulla nyt vielä mitään sen? No sitten toi hammashomma, niin kun meikäläisillä on noita mehiläisiä, niin sitten kun saa sieltä sitten propollista tehtyä, niin sehän on niin kuin hartsi. Vähän niin kuin sitten tietenkin pihka homma kanssa, mutta että ehkä vähän niin kuin jollain tavalla, ainakin se on jalostunut sellaiseen erityiseen
käyttöön niin kuin mehiläisillä balsamoimaan kaikki mahdolliset niin kuin infektiolähteet. Ja se on ihan todella erinomainen niin kuin hammas- ja ien kivuissa, että päivässä tai kahdessa lähtee pahempikin yleensä tyystin pois. Nyt mulla oli just vastikään aika jännä semmoinen, joka kiersi vähän pitkin niin kuin ikeniä ja hampaita osittain. Ja no sillä mä sen selätin, mutta ei se tarkoita sitä, etteikö hammaslääkärissä olisi järkevää käydä. Mutta sillä saa todella, niin kuin, olen aina saanut, niin kuin, ja ihmiset, joita on joille on sitä suositellut jossain hammaskiputilanteissa, niin ovat olleet tyytyväisiä. No joo, tässä nyt oli jotain täydennystä, mutta just katsoin, että mulla on tuossa aika hyvä kirja, tuli mieleen, ja niitä varmaan löytyy tietenkin näitä selviytymistaitokirjoja ja sun muita, mutta tämmöinen Ludmila Rumjantsevan luontaislääkinnän käsikirja, mikä on tehty just kotiolosuhteisiin. Tämä on hirveän hieno teema ylipäätään, niin kuin tämä sanotaan luonnonmukainen hygienia, intiimihygienia tai joku tämmöinen, joka olisi kiva tätä niin kuin jotenkin jatkaa ja koota. Ehkä, en tiedä, onko Omavara-opiston sivuilla tästä jotain erikseen olemassa, mutta että voisi olla hyvä teema jatkaa systemaattisemminkin. Se riittää nyt multa. Sitten se seuraavaksi oli nyt, mun pitää tuo lista löytää. Maria. Ei meillä varmaan ole mitään lisättävää. Toivon, että hammaspesutikut tuli 80-luvun alussa tutuiksi, kun äiti oli töissä Somaliassa ja tuli sieltä kotiin. Ja hän ihastui siellä niihin niin paljon, että toi niitä sitten mukanaan pinoon. Mutta tämä oli hyvä vinkki, että tämä hopeapaju niin kuin täällä Suomessa. Kiitos siitä. Ja Kaitsulle kiitos hapatteista, ihan sikahyviä. Kiitoksia kaikille. Voinko mä kommentoida sitä Selman hapate-hammaskysymystä? Joo, varmaan. Koska se on vähän niin kuin Marian puheenvuoro. Mutta eikö mä puhuin valmiiksi? Sun on Kaitsu nyt. Vaan niin kuin, että mä en osaa sanoa sitä vaikutusta hampaisiin välttämättä, en osaa sanoa puoleen ja toiseen, mutta siis selvähän se on juuri, että elimistössä niin kuin tämmöiset hapantuotteet, niin kuin maitohapatetut kasvikset tai muut, niin nehän hajoaa niin, että ne nostaa elimistön niin kuin emäksisyyttä. Se on niin kuin se yleinen ilmiö, eli että se vähentää happamuutta kehossa, niiden syöminen, ja kohentaa ylipäätään jotenkin niin kuin ikään kuin immuunipuolustusta ja terveyttä osittain siihen liittyen. Mutta suuhommasta mä osaan sanoa siitä oikein, että mä oon miettinyt, että miten noi vaikuttaa, että kun niitä syö, että onko se sitten hampaille huono, kun siinä vaiheessahan ne eivät ole vielä mitenkään hajonneet, niin kuin elimistössä se sitten vatsassa tapahtuu. Niin siitä sitten pitäisi tehdä jotain arviota jollain aikavälillä useampien ihmisten kokemuksien pohjalta tai jollain muulla analyysillä. Mutta toi on hyvä teema, sitä pitäisi pitää mielessä. Okei. Eli sitten kuka se oli? No Peter ja Mette. Eli Mette. Joo, no kiinnostavaa oli taas kuulla. Mulla tuli jotain vielä mieleen just siitä, tai ehkä just tuosta puhtauspohdinnasta, että mä ainakin huomasin, että silloin kun mä muutin Omavara-opistolle, niin sillä mä lopetin siis ihokarvojen ajelun, siis kainaloja ja sitten intiimialueiden ja sitten säärikarvojen. Se säärikarvon oli muutenkin vaan tämmöinen opittu kauneusihanne, mutta siis muuten, että mä koin, että just mun vaatteet vaikka olisi paljon puhtaampina ja sitten mä en vaikka tarvinnut enää deodoranttia tai silleen, että se mun vaikka kainaloiden tuoksu silleen muuttui paljon lempeämmäksi ja sitten jotenkin tuntuu, että karvat sitten jotenkin myös puhdistaa tai jotenkin silleen tasapainottaa tai jotenkin tuli semmoinen olo, että niillä on joku tarkoitus.
Ja sitten myös ehkä semmoinen niin kuin puhtauden kokemus lisääntyi sit sen myötä niin kuin arjessa. Ja sitten joku muu mulla oli vielä mielessä. Niin ehkä sitten sama just, tai että siitä sitten myös tuli se, että sitten tuli olo, että tarvii niinku vaihtaa vaikka vaatteita harvemmin. Tai sille, että aiemmin mä olin tottunut vaihtaa joka päivä. Mutta silleen, että nyt mä vaikka käytän, niinku, että just että mä käytin jotain tekokuitusukkia esimerkiksi tai puuvillasukkia, mutta nyt mä käytän vaikka villasukkia, mitä mä sitten käytän silleen, mitä mä niinku, voin käyttää vaikka koko talven ilman, että mä pesen niitä. Ja sitten sama niin kuin muissa vaatteissa, että mä saatan käyttää vaikka siis niin kuin monta viikkoa samaa vaatetta ja sitten pestä sen niin kuin toki silleen, vaikka alushousuja mä pesen useammin, mutta et niin kuin jotenkin se, niin kuin, se muutos siitä, että, niin kuin, että jotenkin että vaihtoi joka päivä ne vaatteet, mitä käytti, tai mä saatoin niin kuin käyttää niin kuin useita eri vaatteita niin kuin saman päivän aikana ja sitten pestä ne, niin se on myös tuntunut jotenkin tärkeältä sit sen niin kuin vesikuorman vähentämiseksi, mitä sitten niin kuin kohdistuu niihin vaatteisiin. Ja sitten samalla lakanoissa, että mä oon käsittänyt, että ennenkin on saatettu pestä vaikka vaan 2 vuodessa lakanat, niin silleen, että mä saatan käyttää vaikka 2 kuukauden välein pestä niin kuin lakanat, ja se on musta ollut ihan riittävä. Tai just vaikka sitten tuulettaa siinä välissä. Koska sitten mä oon ajatellut, että varmaan sitten just niin kuin havaitsee, jos siitä tulisi jotain haasteita, ja sitten voisi tihentää sitä väliä. Mutta just silleen sen niinku olon mukaan, kyllä mä nyt sitten aina niinku pesen, kun musta tuntuu, mutta et myös niinku, se on ollut musta kiinnostava niinku havaita, että miten se voi olla niinku myös pitempi sit se niinku pesuväli niin vaatteilla kuin lakanoillakin. Joo, niillä. Joo, kiitos kans. Tosi kiinnostavia pari juttua, mitä mulla tuli mieleen. Tuohon Kaitsu mainitsi siitä vedestä pyyhkimiseen, niin se on kyllä yksi tosi hyvä juttu, ja se on jotkuhan ihan uskonnollisista syistä käsitin, että esimerkiksi tietyt joogiset perinteet niin edellyttääkin, että käytetään vettä uljutteluun eikä mitään pyyhkimisasioita. Itse sitten mietin, kun se sammal on tosiaan tosi hyvä ollut itselle, niin sitten talvella tiedän, että jotkut tekee silleen, että käyttää vettä ja sammalta, että siitä sammaleesta saa tavallaan sellaisen kosteemman ja kivemman vähän sellaisen niin kuin tuoreen sammalen tuntuisen, kun sen kuivan sammaleen niin kuin kostuttaa johonkin pieneen astiaan ennen pyyhkimistä, niin se on kans yksi mahdollisuus, että se tavallaan voi tehdä tosi miellyttävän pyyhkimiskokemuksen. Ja sitten vielä pyyhkimisestä tuli se mieleen, että toki oli hyvä, mitä Kaitsu mainitsi tavallaan, että ottaa sen mitä on saatavilla, jos on just tällaisissa niin kuin metsäolosuhteissa, niin Suomessahan se toimii just sen takia, että kaikki tunnistaa niin kuin nokkosen, että muita tommosia niin kuin hirveän haitallisia pyyhkimiskasveja ei välttämättä ole. Et sitten, että jos on jossain tropiikissa, niin sitten täällä vähän tarkempi, että siellä voi olla aika niin kuin kataliakin seurauksia, jos ottaa väärä kasvin, että mitä siitä voi käydä. Ja luin itse asiassa nyt vähän, tuli keskustelu tuosta rohtoraunioyrtistä, kun se oli vaan kuulopuhetta, mitä mä oon kuullut, että sitä on käytetty pyyhintään, niin kyllä joo, jotkut on käyttänyt, mutta sitten tuossa jossain tuli mulle vastaan, että se on jopa karsinogeeninen saattaa olla, ja sitten, eli siis syöpää aiheuttava, ja just aiheuttaa ihottumaa ja ärsytystä useille, että ehkä se ei ole niin kuin paras. Et sitten ehkä mitä siinä tuli vastaan niin kuin vaihtoehtona vähän saman näköinen kasvi, toi ukontulikukka, tai samantyyppisiä lehtiä on siinäkin, ja se voi olla ehkä sit parempi vaihtoehto, jos nyt haluaa jotain niin kuin vessapaperikasveja kasvattaa. Mutta sammalta, jos on saatavissa, niin se on kyllä varmaan niin kuin huomattavasti parempi. Joo. Sitten tuli semmoinen ehkä kysymys tai pohdinta, että itsellä ei ole tullut vastaan, mä en tiedä kuuluuko tämä hygienia-alueelle, mutta niin ehkäisyasioissa semmoisia, niin että kondomit on teollinen tuote ja sitten niin kuin iso osa muista ehkäisymenetelmistä niin on niin kuin hormonaalisia tai tämmöisiä, mitkä niin kuin päätyy ihmisten kautta myös niin kuin vesistöihin ja ympäristöön. Niin kuin, niin, ja muutenkin, jos ei halua niin kuin teollisia tai hormonipohjaisia ehkäisymuotoja käyttää, niin sitten niitä ei ole tullut vastaan hirveästi, niin kuin, tai ainakaan hirveän laajaa kirjoa niin kuin erilaisia vaihtoehtoja.
siihen aiheeseen. Et sekin on yksi semmoinen kiinnostava osa-alue, mitä sitten tulee mietittyä ehkä joskus näissä jutuissa. Mutta joo, eipä mulla oikeastaan. Niin, tuolta tuli just toi varmat päivät tai tommoset niinku ihan käytännön niinku, tavallaan niinku, semmoinen toiminta, niin se on varmasti niin yksi mahdollisuus. Ja olen kuullut joskus, että jotain tiettyjä kasvia syömällä niin voi estää niin kuin luonnollisemmin kuin jotain pillereitä syömällä. Että ei esimerkiksi raskausta tule, mutta tällaisia vaan pohdintoja, ei mitään vastauksia. Kuumakylky, okei. En ole kuullut. Joo, mutta sitten mun jälkeen oliko se sitten Nea? Joo, ei mulla ole nyt tässä mitään kommentoitavaa. Eli Hannele taisi Selma, jos ei Hannele toimi toi mikki. Joo, ei taida kuulua mitään. No joo, no lähdetään sitten varmaan semmoisella ihan kiittely- ja heipattelukierrokselle. Mä voin vaikka laittaa tai voin mä hetken vielä kommentoida, jos sallitte. Tai no en mä tiedä. Koko ajan tulee kaikkia ajatuksia. Ehkä mä nyt vaan en höpötä tänne enempää, mutta joo, toi vesi on tietysti kyllä, ja toi oli hyvä idea. Siis meillähän on niinku kosteita Rahkasammalta, mutta että sitten olisi niinku ihan vettä siihen. Mutta se vaan, että sinne niinku meillä kun on erikseen urinaali ja sitten tämä niinku on Kultala ja Multala ja tarkoitus, tai tavoite on, että sinne Multalaan ei sitten sitä vettä menisi. Tässä peseytyminen tapahtuu jotenkin muualla kuin siinä, koska sitten taas se, kun se on taas niin kuin aerobinen tapahtuma toisin kuin se terrapretta, niin se ei saisi niin kuin tukkeutua liialla kosteudella. No joo, lopetan tämän jaarittelun ja laitan vaikka kameran täältä päälle ja sanon, että oli hyvä opintopiiri. Ja laittakaa Ikikaiku toimistolle, toimisto@ikikaiku.fi ehdotuksia. Tai voitte laittaa vaikka tähän chattiinkin nyt ehdotuksia, että mistä aiheesta haluaisitte täällä Ikikaiku-opintopiirissä keskustella. Kiitos paljon Mettelle ja kaikille osallistujille, hiljaisille ja äänekkäille ja kaikille. Oli hyvä piiri. Ja Kaitsu seuraavaksi. Hetkonen, joo. Jeps, joo, niin. Vapaa tuon Pärstä kertoi, mikä se vilahti. No niin. Joo, että ihan tärkeä tematiikka ja mun mielestä tätä olisi kiva jotenkin jatkaa ja kaivaa ainakin vaikka jotain niin kuin aineistolinkkejä. Tulee mieleen esimerkiksi tämä PFAF, Prize for Future, josta voi ottaa niin kuin myös eri oireet, jos puhutaan vaikka sairauksista, niin oireet ja sitten sieltä saa luettelon niin kuin kasveista. Tietenkin siellä on paljon muuta kuin suomalaisia ja sitten ne on latinakielisiä tai näin, mutta joo, jatketaan jollain tavalla tätäkin teemaa. Kiitoksia, tämä oli kiva. Ja sitten se oli Maria. Moi. En mä ihan tuolta sentään näytä, mitä äsken näkyy. Ei mitään ihmeempiä. Tämä on ollut hirmu kiva vaihtaa ajatuksia ja kokemuksia luonnollisempaan puhtauteen liittyen. Kiitos kaikille. Kiitos, moi. Joo, kiitos. Oli tosi mukava jakaa ja kuulla ja miettiä näitä, tai tuli kiinnostavia myös noita lähteitä. Joo. Samoin kiitos tosi paljon ja kiitos alustuksesta Mette ja
kaikille muillekin jakamisesta. Jotenkin jännittäviä aiheita myös tavallaan tosi henkilökohtaisia, intiimejä. Kiva jutella näistäkin. Mulla tuli seuraava opintopiirin ideaksi, mä mieluummin sanon tässä, kun kirjoitan. Oli jossain vaiheessa Kaitsunkaan puhetta noista luontokäytävistä ja tätä luonnonmetsätyöryhmän hommista Risto Sulkava ja kumppaneiden tämmöinen projekti tai juttu, niin se oli yksi semmoinen, mikä itseä kiinnostaisi, jos sieltä voisi tulla joku alustaa tästä luontokäytävä-asiasta, miten se voisi liittyä kestävän elämäntavan yhteisöihin linkittyen.